Lähdetään tässä seuraavaksi nyt sitten alkuun ja katsotaan, mitä pitää tehdä, kun lähdetään ajamaan ensimmäisenä. Nyt ollaan käyty tuon näytön kaikki näkymät, ollaan käyty edestä, ollaan käyty takaa ja kaikki ne, mitä tähän liittyy. Nyt osataan käyttää ja sitten katsotaan, kun lähdetään oikeasti ajamaan, mitä pitää tehdä. Ensimmäisenä, kun lähdetään ajamaan ja kone on käynnistetty, sen jälkeen pitää aktivoida hydrauliikka. Se kytketään täältä kyynärnojan omasta napistaan, jolloin tulee tänne näkymiin tämmöinen aktivointipaneeliponnarsikkuna. Ja nyt ensinnä aktivoidaan hydrauliikka. Sitä tarvitaan aina. Jos traktorissa on automaattiohjaus, täällä on tuo automaattiohjaus. Ja sekin aktivoidaan, jos tarvitaan, mutta nyt ei aktivoida sitä. Ja nyt pitää muistaa, aina kun tuo automaattiohjaus aktivoidaan, niin se laskee samalla maksiminopeuden koneelle 25 kilometrin tunnissa. Ja jos sitten käytetään näitä muisti 1, 2 ja 3, nämä pitää myös aktivoida. Ja kun ne tulevat vihreiksi ja painetaan OK, niin nyt kaikki on lähtöön valmiina työhön. Ja täällä palaa tämä vihreä valo. Otanpa vielä uudestaan vihreä valo pois ja panen sen uudestaan, niin nyt näkyy, kaikki muut on aktivoitu, mutta ei automaattiohjaus. Eli siinä oli tuo lähtötilanne, ja kun te lähdette pitkälle maantien matkalle, niin jos teillä on paljon toimintoja näissä muistinapeissa, niin ne kannattaa ehkä ottaa pois silloin pitkän ajomatkan ajaksi, että jos vahingossa tulee painettua jotain, ettei tule sitten mitään virheliikkeitä tai mitään tievahinkoja. Mutta pannaan nyt muistit kaikki päälle.